Heippa! Nyt on Avonin kampanja numero 5 alkamassa. Ja tää on voimassa 15.4. saakka. Ja kansi on tosiaan tämän näköinen. Ja mä vilmasin äsken muuten tämän meikin. Tää on tehty ihan Avon tuotteella täysin. Mä jätän linkin siihen meikkausvideon tähän alle, jos haluatte katsoa. Mutta nyt katsotaan tää kuvasto. Tässä kannessa on tämä uutuustuoksu, Fleur tai Fleur, en tiedä kuinka sanotaan. Ja pitäisikö mun tulla vähän lähemmäs. Ja se on tämän näköinen ja alle 17€ on hinta. Ja tuoksukuvaus on kärsimyshedelmä, ruusun terälehdet ja sininen iiris. Ja tää kuuluu kukkaishedelmäiseen kategoriaan, että oikein on kesäinen tuoksu. Ja mulla on nyt tosiaan vähän meikkipainotteinen tämä kuvastoesittely, koska mä oon nyt aivan meikkihommissa mukana, mutta on täällä muutakin. Tässä on tämä yksi suosikkituotteeni, tää arkanöljy, hiuksiin jätettävä hoito. Ja sillä tulee aivan ihanan sileät ja pehmeät ja ei mene takkuun ja hinta näkyy tuossa, että ei päätä huimaan. Ja sitten täällä on tämä uutuusmaskara. Mulla onkin se vielä tässä. Mä äsken sitä laitinkin ja sillä tulee tällaiset räpsyttimet. Ja alle 10€, että voin sitä suositella. Sitten on kasvopuuterihelmet. Mulla oli nekin tässä meikissä mukana. Ja ne on tosiaan tämän näköisiä. Ja tää on ollut mulla monta vuotta jo, että nää kyllä tosiaan säilyy ja kestää. Ja sitten kuinka näitä käytetään, niin ihan siveltimellä otetaan täältä. Ja sitten voi laittaa tähän poskien korkeimmalle kohdalle. Ja sitten myöskin tänne niin kuin kulmaluulle. Ja otsaan vähän ja nenään vähän ja ylähuulen ylle ja vähän voi leukaankin laittaa. Että niin kuin keskikohtaan kasvoja, mutta pääasiassa mä laitan niin kuin tähän poskien korkeimmalle kohdalle. Ja sitten... missäs mulla oli seuraava täällä? No tämä Avonin PP-voide on sitä ennenkin hehkuttanut ja hehkutan edelleen ja mulla on nytkin sitä ja tää on ihan paras tuote mun mielestä. Sitten oli nämä uutuustuoksut, tuossa on tuo Heart ja In Bloom ja mulla on nekin täällä. Nämä on aivan ihania. Ihania nämä pakkauksetkin. Ja tuosta saa tosiaan tuon, niin sen voi siirtää vaikka kaulakoruun tai mihin tahtoo avaimen peräksi. Niin on ihana. Ja itse tykkään tuosta kukkaistuoksusta enemmän, mutta tälläkin on varmasti kannattajaryhmänsä. Tämä on tähtihedelmä, kolibri, kukka ja orris. Ja se on vähän sellainen hienostuneempi ja sellainen, mutta tää on keväksi kivat, vähän kevyempi. Keväksi. Eli kevääksi tai kesäksi, ihan kuinka sen haluaa itse ajatella. Ja tuoksuthan on aina sellainen henkilökohtainen juttu, että se on hankala sanoa sitten, mikä sopisi kellekin. Mutta onneksi niistä on saatavilla näytteitä. Sitten on tätä Luxe-sarjaa. Täällä oli tällainen silmänrajauskynä. Se on mennyt multa ihan ohi, että sitä mä haluaisin kokeilla. Ja se olisi nyt 9€. Ja Luxe-sarjaa myöskin täällä on tällainen korostus, hohtopuuteri, mitä mä käyttäisin samalla lailla kuin noita helmiä, eli tähän korostamaan ja sitten kulmaluulle ja vähän voi kasvojen keskiosaan laittaa. Ja tuo on tosi ihanan näköinen, tuo on niin
tosi ylellisen näköinen tuo pakettikin heti, että se varmaan täytyy saada. Sitten ihania kynsilakkoja. Kaiken värisiä löytyy joka makuun. Alle 5 € on nyt ja nuo pysyy tosi kauan. Ja sitten on näitä luomiväripalettia. Mulla on sitäkin nyt. Mulla on tämä Stone Taupes. Onkohan se just, ei tuo sun mokkalatte, mutta mulla on tämä Stone Taupes. Mä oon tästä nyt käyttänyt kaikkia väriä tähän meikkiin ja sitten vähän vielä toisestakin paletista. Mutta täältä löytyy tosiaan värisävyt ja siellä on ohjeet sitten, että mitä numeroa mistäkin sävystä laitettaisiin mihinkäkin kohtaan. Ja sitten tässä on myöskin tämä meikin kiinnityssuihke. Mä laitoin sitäkin nyt. Ja se ei tunnu miltään kasvoilla muuta kuin siinä vaiheessa, kun suihkuttaa, niin se on sellainen kostea ja raikas. Mutta ei tosiaan jää mitään tahmaa ihon. Sitten oli ripsari huulikiiltosetti. Alle 12 €. Ja täältä saa valita sitten. Valitse setin tilausnumero haluamasi huulikiiltosävyn perusteella. Eli täältä kun ottaa jonkun, niin tuo ripsari tulee sitten mukaan. Ja sitten on vedenkestävä luomiväripohja. Käytin sitäkin äsken. Tämän näköinen. Ja tää on lasipurkki, että tosi kiva pakkauskin siinä ja se tosiaan auttaa sitten silmämeikkiä pysymään kauemmin ja sen saa levitettyä niin, että siihen tulee enemmän pigmenttiä ja tosiaan kestää sitten ja se on vielä veden kestävä. Että. Ja sitten tässä on näitä erilaisia rajauskyniä, että täällä on tämä glimmer stick, mitä saa niin kuin pyörittää pohjasta, niin siihen tulee lisää tuota terää. Ja sitten on kulmakyniä. Ja sitten on nestemäinenkin eyelineri. Mä käytän sitä itse vaan juhlissa. Mutta monet käyttää sitä ihan arkena. Ja se on tollanen... Minnekäs se meni? Se on... No, mulla on täällä näitä rajauskyniä ja siveltimiä nyt tähän. Elikkä se on tämän näköinen. Ja se kärki siinä on tällainen, tää on ihan niin kuin tussi. Että voisin kuvitella, että tällä olisi helppo opetella käyttämään nestemäistä, jos ei ole ennen käyttänyt. Ja sitten tässä on samalla sivulla, tää on sivu nyt 73, niin tuo geelirajauskynä. Mistä itse tykkään. Siinä on tosi pehmonen tämä terä ja se pysyy kauan ja levittyy pehmeästi. Sitten on tämä Nuoriso Color Trend-sarja. Ja täältä oli nyt ihania nämä värilliset huulivoiteet. Mulla oli siitäkin tässä joku juuri. Mulla on tässä väri Pink Pucker. Ja se on tosiaan ihan värillinen ja siitä tuloo vähän sitten sävyä huuliin. Mutta tosi kiva kesäksi. Ja tätä samaa nuorisosarjaa täällä on ripsareita. Nämä on ihan ok ripsareita. Että mulla on itsellä ollut tuo sininen ja se on hintaansa nähden alle 4 €, niin todella hyvä. Ja sitten olisi itse ruskettavia, sisältää beta-karoteenia, aloeta, kookosta ja A- ja E-vitamiineja ja kiinteyttävä yhdistelmä vielä tässä uutuudessa. Ja se on vaahtomainen. Sitä täytyy kyllä kokeilla. Ja jos hinta on vielä tuo alle 6 €, niin todellakin pakko kokeilla ja mun siis. Ja sitten on kosteuttava, itse ruskettava emulsio kasvoille ja vartalolle. Ja tässä on vielä väri vaalea medium.
että se on vähän sitten varmaan vähän vaaleampi ja tosiaan sopii kasvoillekin. Sitten on yö- ja päivävoiteita. Ja täällä on 55 plus ikäisille, täällä on 45 plus ikäisille. Ja nyt saa 2 tuotetta 32 euroa, kun nämä normaalisti on yksi kappale on 32 tai 47 euroa tuolla joku, niin nyt on kyllä todella hyvä tarjous, kannattaa hyödyntää. Täällä on tämä seerumikin näköjään mukana, mikä on tosiaan 47 normaalisti, että nyt kannattaa vähän ottaa vaikka varastoon. Sitten on kasvonaamioita. Eri kasvoille eri naamioja. Näitä saa nyt 2 kappaletta 13 euroa. Ja täällä on virkistävää, rentouttaa, silottaa ja kosteuttaa, virkistää ja kosteuttaa, kosteuttaa, puhdistaa, silottaa ja puhdistaa ja nuorentaa ja rentouttaa. Ja nämä tekee vaikka mitä. Mulla on itsellä tuo Egyptian Secrets ja se on kalvonaamio ja sen saa vetää kokonaisena pois ja se on aivan ihana. Ja sitten täällä on tämä seerumi kaulalle ja dekolteen alueelle. Siitä on tykännyt. Siinä on tosi mieto sellainen kahvintuoksu, mutta se ei haittaa ollenkaan. Ja tässä on nyt settinä siihen tulee tuo kiinteyttävä vartalovoide mukaan, niin alle 12 euroa on tuo koko setti. Ja sitten mä näytän tästä pikaisesti kaikkia koruja ja aurinkolasia ja huivia ja laukkuja. Ja sitten tässä on tämä, mitkä on viimeistä kertaa tarjouksessa. Täällä on huomion arvoisia. Mitäs mä katsoin? Täällä oli tämä irtopuuteri nyt alle 8 euroa. Ja se on iso purkki, se on 18 grammaa ja siitä on saatavina fair ja light medium sävyt vielä. Eli sitä kannattaisi nyt tilata vielä, kun sitä saa. Ja sitten täällä on korostusväri ja sitä voi nyt taas käyttää sitten niin kuin noita puuterihelmiäkin, että tai noita hehkupuuterihelmiä, että samaan tarkoitukseen. Sitten oli suihkukeelit ja vartalon kuorinta-aineet, niin alle 2 euroa. Että niitä kannattaa taas ottaa vähän jemmaan. Ja sitten tulee nyt uutuutena tällainen tosi iso pumppupullo. Tämä on 750 milliä. Ja nämä isot ei ole ennen ollut, että ne on ollut tämän näköisissä pakkauksissa, mutta nyt siis tosiaan saa pumppupullona ja uudet suihkukeelit pumppupullossa ovat nyt alle 4 euroa. Ja tämä sivu on tässä nyt 158. Ja sitten oli tällainen, että sai 3 tuotetta näiltä sivuilta, mitkä täällä sanotaan, 166-173. Mitkä tahansa 3 tuotetta 10,50. Ja tässä nyt on tätä Sweet Plum, Sugar Plum ja Vanilja sarjaa. Ja sitten on orvokkia ja kirsikan kukkaa. Ja eli näiltä sivulta mitkä tahansa 3 voi ottaa kaikkia tuoksuja vaikka tuon vartalosuihkeen. Joo, nämä kuuluu vielä. Täällä on siis ruusua ja pomegran, ja onko se granaattiomena. Ja sitten vielä nämäkin kuuluu siihen. Ja sitten tuli tällainen tarjous, että 2 hintaa 5 euroa. Ja tähän kuuluu sitten nämä sivut tähän saakka. Ja sitten täällä oli vielä jumppahommeleita. Ja tuollainen vartalon kuorinta, hieronta, mikä
tuolla nyppyhanskakinnas ja selluliittivoiteita. Että tällaisia. Ja jos näitä haluaa tilata, niin mä jätän tuohon alle linkin ja tietoa, että kuinka se onnistuu. Ja sähköpostia voi aina laittaa mulle, mä jätän senkin tuohon alle, niin sinne voi sitten laittaa kysymyksiä. Ja näitä voi itselle tilata tosiaan netistäkin suoraan omaan postiinsa, että laittakaa sähköpostia, jos niin haluatte tehdä, niin katsotaan, miten se onnistuu. Kiitos kun katsoit ja heippa.